Olen täällä SalesFramella ja tässä on jutellut Lauri Ruhalan kanssa myynnin jutuista ja niin edelleen. Ja Lauri, kun sä oot ollut tässä genressä jo tietysti jo pitkän aikaa mukana, niin nyt me ollaan myöskin vähän puhuttu Sales Enablement-tematiikasta, niin mikä on se, että mitä se sulle kertoo se sun näkökulmasta, sun bisneksen näkökulmasta, niin se teet? No mun mielestä Sales Enablement, siinä on kyse siitä, että organisaatio tekee kaikkensa myynnin edistämiseksi. Jos sä lähdet suomentamaan Sales Enablement-sanaa suoraan, se kuulostaa myynnin mahdollistamiselta. Se on ehkä vähän hassu termi suomeksi sanottuna, mutta sitähän se juuri on. Eli tuodaan myyjälle kaikki mahdolliset työkalut, prosessit sellaisella tavalla, että hän pystyy oikeasti fokusoimaan siihen tärkeimpään duuniinsa, eli myyntiin. Eri organisaatioista tämä tarkoittaa eri asioita, mutta pointtina on vaan se, että myyjä pystyy myymään mahdollisimman paljon. No nyt kun sä oot käynyt päivittäin asiakasyrityksissä eri kokoisissa ja niin edelleen, niin miten sä koet, että miten siellä ollaan tavallaan päästy kiinni tähän ajatteluun, että kuinka paljon siellä on potentiaalia niin kuin vielä sille, että koko organisaatio tavallaan on myynnin takana ja tukemassa sitä tekemisellä ja tietysti heidän työkaluillaan ja niin edelleen. No se riippuu tietysti hirveän paljon firmasta, mistä on kyse, mutta mä näen, että suomalaisilla yrityksillä PK-sektorista ihan suurimpiin firmoihin, niin siellä on vielä paljon potentiaalia hyödyntämättä, että mitä voi tehdä. Et tietysti nyt paljon puhutaan siitä, että kuka tahansa voi olla firmassa myyjä, tehdä myyntityötä, tuoda firmalle kauppaa. Toki myyjälle se on se primääri tavoite, mutta uskon, että siellä on aika paljon hyödynnettävissä vielä. Et toki meidän asiakkaat ovat tehneet jo paljon sen eteen ja moni muukin firma on tehnyt paljon sen eteen, mutta ihan jo prosesseja hiomallakin saa tosi paljon aikaiseksi ja mä uskon, että siellä on moni henkilöitä, jotka ei edes tajua, että heillä on potentiaalia tehdä myyntiä ja se ei vaadi firmalta paljoa aktivoida sitä potentiaalia sieltä ulos. Jos sä menisit kysymään sun nykyasiakkailta tai potentiaalilta ja niin edelleen, että kuinka tuttu sana Sales Enablement on, niin mitä luulet, että tulee vastauksena? Mielenkiintoisena nippelitietona Suomessa viime checkin mukaan, kun mä katsoin LinkedInistä, niin Suomesta löytyy vähän alle 50 ihmistä, jonka tittelissä lukee sana Sales Enablement. 50 ihmistä ei ole paljon, mutta taas pistään perspektiiviin, vuosi sitten niitä oli reilu 10. Eli prosentuaalisesti huimaa kasvua. Mutta siis ihan kaikessa rehellisyydessä niin terminologia ei välttämättä ole tällä hetkellä tutuin, mutta faktahan on se, että ihmiset on kyllä ajatellut ja firmat on ajatellut näitä asioita jo pitkään. Ne ei ole vaan keksinyt sille yhtä termiä, joka kattaisi koko homman. Ja se voi olla, että sä oot myynnin johdossa tekemässä Sales Enablement-hommia, tai sä oot Sales Supportissa, Sales Operationsissa tai Sales Developmentissa. Kaikki ei vaan tajua, että ne tekee oikeasti Sales Enablement. Niin juuri näin. Että yritetään, idea tässä onkin, että nyt yritetään jotenkin juurruttaa tätä, että ihmisillä on tavallaan se yhteinen niin kuin polku ja tekeminen siitä. Juuri näin. No okei, kiitos Lauri näistä hyvistä kommenteista ja me nähdään viimeistään sitten syksyn Sales Enablement tapahtumassa 4.9. Näin me tehdään.